ylös ja eteenpäin. Parempi, just näin. Ja nyt katsot jo seuraavaa astia. Ei siellä ole mitään. Siinä ei täytyy oppia katsoa ylös ja eteenpäin. Katse ylös eteen. No, älä katso alas. Sä katsot siinä hypyn niin kuin loppupuolella Aurora alas. Ja silloin sä menetät tasapainon. Ja menetät poneen. Täytyy katsoa minne sä oot menossa. Keskelle. Keskelle. Katse. Super. Hyvä. Sulla kanssa soi aina puhelin. Ei se mitään. Jos sulla ei ole semmoinen, se näyttäisi niin kamalaa. Niin. Sulla on se mun Diekon karva. Silloin kun oli tuo Viikissä se melkku ja oukkari, niin sit siellä oli vielä muitakin hevosia, niin ehdottomasti Poppi oli parhaimman näköinen hevonen kaikissa siellä klinikalla. Et oli melkku vinttikoira ja oukkari vanhus ja eihän toi Päivi ole tiellä. Ei. Pitkän tien jo kierrät sen kavalletin siellä. Ja katso. Kato ylös. Noin, hyvin. Erittäin hyvin. Vielä yksi este. Hirveän pitkä tie tonne. Tää on tämmönen minuutti 50 sekunnin rata. Ainakin tällä. Joo, ja seuraavan luokan ratsastajat saavat tutustua rataan ratsaan. Tiedätkö, mitä sun voi käydä?